11 vuorokautta on targetti. Ja mistä tämä 11 tulee? 2008 tämmöinen David Jones-niminen kaveri teki 60 ennätyksen. Mä lähdetään rikkoa se. Tavoitteet pitää olla kohdallaan, kun lähdetään tekemään jotain suurta. Ollaan ensimmäisenä sen maalivivan yli ja tehty paras aika 60-sissä. Tämä kuulostaa hurjalta, mutta niin on raamikin. Aivan hurja tuotos. Et se on niin kova juttu. Sitä paitsi kun menee nopeammin, niin siellä on kärsimystä 1 vuorokautta vähemmän. Näin se pitää laskea. Raami-ilmoittautumiset alkaa aina edellisen vuoden heinäkuun 1. päivä. Suomi-reisseri oli viime kerralla, kun 2016 ilmoittautui, ensimmäinen ilmoittautuja, joka pääsi. Silloin kun vuorokausi vaihtui, niin napattiin rahat sisään ja sinne mennään. Se oli ihan mielenkiintoinen juttu. Näytti aika hyvältä, ei se ketään muuta vielä ollut lähössä. Ja sama tullaan tekemään nyt. Samalla aloitetaan sitten tiimin kasaaminen, koska ennen on turha ruveta ihmisiä kyselemään, ennen kuin ollaan ihan varmana, että siellä ollaan sisällä ja mukana. Ja nyt ollaan myös siinä tilanteessa, että kun ollaan se paikka sinne ansaattu, niin se on ikuinen ja oma numero on siellä ikuisesti käytössä. Et Raamihan on semmoinen kisa, että sinne pitää ansaita paikka, sinne ei vaan voi ilmoittautua. Euroopassa ja Jenkeissä on erilaisia kisoja. Euroopassa on esimerkiksi Slovenia ympäri ajo, olisiko 7 vuorokautta. Irlannin ympäri ajo 5 vuorokautta. Itse tuli Tanskassa päästyä kisaan aikoinaan, niin 24 tunnin ajo ja siinä pitää ajaa 640 kilometriä. 24 tunnissa se on niin kuin Helsinki-Oulu, se heitetään. 539 numero tulee olemaan semmoinen legenda, että siinä tehdään uusi ennätys ja naulataan se sitten niin kuin kattoon tai jonnekin puuhun tai minne tahansa kypärä pistetäänkin kiinni ja ei tarvitse enää käydä niin sanotussa karsintakilpailussa, mitkä on hurjia suoritteita jo itsessään. Thank you.